historiaa tutkitaan ja fasismia, natsismia ja vaikka rasismia. Mistä rasismisena on tullut? Tai vihapuolesta? Ketä ne on luonut? Nämä onkin mielenkiintoisia asioita niistä. Tiedäksä? Sitten otetaan tähän rinnalle niinku aito totuus. Ainut kirjoitukset. Aito Jumalan tahdon mukainen toiminta. Ohjeistus, mitä ihmisille luoja on itse antanut. Otetaan vähän kontrastia tähän keskusteluista. Miten kaikilla ihmisillä olisi joka ollut. Sitten mennään vähän pienempää mittakaavaa, miten Suomessa olisi kaikilla hyvä ollut. Et millä arvoilla mennään sinne. Mennäänkö polvon arvoilla? Mennäänkö Sorosin arvoilla? Vassari-nykyisillä arvoilla, Antifa-arvoilla, onko parempaa väkivaltaa olemassa siellä teidän päässänistä, onko, mikä ratkaisu näihin kaikkiin, olen uusi sisällissota maassa. Tai kahden vieraan vallan attakki isänmaassamme. Mitä on tulossa? Miten kansa käy? Mikä voi pelastaa? Mitä voi kaiken muuttaa? Risto. Tää nälväily, mitä sä pääosin kannustit. Sekö muuttaa?